Terapia Podcast. Eli tervetuloa Terapia-podcastin pariin. Tarinoita Miksauskopin vierestä. Äänessä Jukkis Pitkänen ja Sikke Frantic Salonen. sepä se. Kyllä. Täällä juhlitaan jo sitä, että ollaan päästy vuoren äärelle. Että pitkä polku ollaan tässä kuljettu ja viimein ollaan siellä. Metallica uran huipulla. Kyllä. Sinne mennään Saint Angeria kohti. Eli loadi ja reloadi perattu ja tehty loistavat kokoelmat tai yhdistelmälevyt tossa. Ja varmaan oli taas bändi aika pihalla, koska kritiikkiähän sato laariin joka suunnasta. Niinpä, kyllä. Että varmaan niin live-keikkoja mä luulen, että niitä arvostettiin vielä niin loadi ja reloadi aikana. Ja muistaa, että eikö se ollut sitä aikaa, kun niillä oli itse se stuntti keikka, että siellä, keikan lopussa tippuu ikään kuin, tai tulee joku, että tulee joku sähköhäiriö ja sitten kaveri kiipeää sinne ylös ja tippuu sieltä sitten Ben G-köyden varassa. Joo, se cunning stunts, joo, etten sano väärinpäin. Stunning joo, gig. Kyllä te tiedätte. Joo, mutta siinä oli ihan hyvä se live-kunto kyllä siinä kohtaa vielä. Että... Oli. Mutta kaikista muusta tuli rapaa, että ei ollut enää metallia ja oli lyhyet tukat ja mutta se Loadihan julkaistu, kun se ilmestyi, niin sehän meni lista ykköseksi ja myi ihan älyttömän paljon. Siis silloin aikoinaan. Että se oli mulle yllätys, kun mä tässä vähän kattelin dokkareita sun muita. Että se on ollut niin hitti. Mutta eikö se ollut vanhoilla meriteillä? No joo, totta kai. No siis millä nämä nyt niin ratsastaa. Sillä se on se 5 levyn kore, millä ne ratsastaa uransa loppuun. Et Black Albumin jälkeen ihan sama mitä olisit julkaissut, se olisi mennyt lista ykköseksi. No se on totta, kyllä. Kyllä se on niin kolahtanut. Ja siis niin, miten moni metallibändi puhuu, siis niin kuin vähän nuorempi bändi, että miten ne on ekana kuullut Black Albumia ja se on kolahtanut ihan täysin ja sitten ne on päättänyt perustaa bändiä ja sitten ne on tehnyt jotain tosi hienoa itse, että on tää niin vaikuttava bändi ollut siis monessa mielessä, mutta mitä voi monessa mielessä myös rakastaa ja vihata. Mut Loadi rupesi niinku kärjistää välejä. Ja Jasoni oli varmaan jo vähän niinku kitissyt siellä, että kun hän on niinku eri fiiliksi oli siellä Loadin nauhoituksissa ja aivan. Ja toisaalta sitten palataan ehkä kohta sitten näihin eroon johtaneisiin asioita, mutta selkeästikin niin kuin varmaan myös nämä päihteet ja muut siellä vaikutti ja niin henkilökohtaisen elämän ongelmat. Ja seuraava levyhän tulee vasta 6 vuoden päästä, siis varsinainen albumi, mikä oli tohon aikaan ihan älyttömän pitkä tauko. Et siinä niin kuin melkein niin kuin kuvitellaan jo, että bändi on hajonnut käytännössä. Niinpä. Ja jotenkin tuntuu, että se mitä Metallica tekee seuraavaksi oli niin kuin, että jotenkin tuntuu, että ne osti itselleen aikaa, että jotain piti pistää pihalle. Niin, ne oli varmaan aika, että ei ollut kovin luovassa tilasta enää. Että ei saanut tehtyä mitään järkevää siinä kohtaa. Ei, ja sieltähän sitten mikäs vuosi se nyt olikaan? No se oli jo 99. Seuraavana vuonna. Seuraavana vuonna, joo, ton reloadin jälkeen niin tuli sitten tämä paluu tonne, mitä tää, coveriarkistoon ja kellareihin. Kyllä, just näin. Garage Inc. Niin, eli yhdistettynä siis yksi levyllinen uusia covereita ja sitten toinen levyllinen vanhoja nauhoituksia. Niin, tämmönen best of coveri. Semmoinen pakko sanoa, se B-puoli siis, tai siis toinen levy, B-levy, niin sieltä löytyy just tää Garage Days Re-Revisited, niin se on mulla jossain välissä ollut, mä oon ollut sitä mieltä, että se on Metallican paras julkaisu, tää 4 biisin. Mä muistan, sä oot sanonut. Joo, mulla on tää vinyyli löytyy, siis se on aivan mahtava, siis siinä ei Breadfani, anteeksi. Helpless alkaa. Helplessille alkaa just näin. Siis aivan törkeä hyvä meininki. Ja siis siinä on se energia, mitä Saint Angeriin haettiin. Mun mielestä ne on melkeinpä myöntänyt sen, että sitä tiettyä semmoista garage-meininkiä haettu semmoista hyvän tyylistä räkää. Siinä on energiaa jos jossain. Ja siinä on bändi semmoisessa tikissä. Se on siis Jason Newstedin ensimmäinen julkaisu vuodelta 1987. Siinä on bändi semmoisessa kyllä tykittää niin törkeä hienosti ja just silleen, että ei ole hiottu. Ja niin kuin Justicea sit vaivasi vähän se, että kaikki hiotaan niin aivan superprikulleen ja
prikulle vedetään se basso helvettiin. No ei, mutta et se on mulle tosi rakas toi EP. Et se oli tosi kiva saada CD-muodossa. Ja sitten myös nämä tää Helpless, eikö toi Breadfan ja The Prince, mitkä mulla oli toi Harvester of Sorrow sinkku, oli siellä B-puolella, oli jo aikoinaan ostanut. Ne on ihan yhtä hyviä. Ne on ihan törkeä hyviä, niin tiukkaa soittoa ja hyviä biisejä, mitä ne vetää siinä. Ja The Wait, ai että mikä biisi, Killing Joke, se on siinä re-revisited B-puolen ekana. Niin. Kyllä. Joo, ja I Got Something to Say, ai, Misfitsia vielä. The Last Caress. Joo, että ne oli mahtavaa saada CD-llä, että sit tosiaan, niin mitä sä oot tosta A-puolesta, mitä fiiliksiä? Joo, tai siis silleen ylipäätään tästä albumista, jos puhuu tästä Garage Inkistä, niin ensinnäkin niin kuin ihan selkeästi kyllä niin sanoin, että Metallica osti aikaa tässä, niin, jotain piti pistää pihalle, mutta kyllä niin kuin, samalla niin kuin varmaan oli yritys nyt palata sinne juurille ja hakea nyt se aggressio ja että miten me nyt tehtäisiin sitten jotain hienoa, mistä fanit taas tykkäisi, kun niin kuin Load ja Reload kuitenkin niin kuin dumattiin aika voimakkaasti ehkä sen niin kuin ensimmäisen menestyksen jälkeen ja MTV-soiton lisäksi, mutta kyllä niin kuin metallifanit rupesi hylkää Metallicaa tässä vaiheessa. Niin haluttiin varmaan tehdä jotain semmoista, että nyt tehdään taas jotain raakaa ja saadaan inspiksiä sieltä. Mutta yksi hauska juttu mulle tuli mieleen tuossa itse asiassa niin Loadeihin liittyen, niin Metallicahan bännäsi sitten se kokonaan MTVltä joskus tuossa Loadin aikoihin. Aha. Ja se voi olla, että se on ollut, että Reloadikin oli jo tullut. Mutta ne oli jossain näissä MTV Awardseissa oli esiintymässä ja ne tuli silloin livenä. Ja siis ihan niin tosiaan niin livenä ilman viivettä, mikä taisi muuttua tämän jälkeen. Niin just. Vettikö Showwatin vai? Joo, siis ne oli kertonut etukäteen, ennen tulee soittaa King Nothingin. Okay. Ja sitten kun varmaan ehkä veti harjoituksissakin jopa sen King Nothingin, mutta sitten kun nuorille suunnattu tämmöinen kiiltokuvilla päällystetty MTV soittaa live-lähetyksen, niin Metallica päättääkin vetää So What, missä sanat alkaa siellä ja ala, mutta siellä tulee näitä well, I fucked a queen, I smoked rock, I even sucked an old man's cock, so what? Joo, se oli ainoa kerta, kun tämä versio esitettiin sitten MTV:llä, että joka ikinen nauhoitus sen jälkeen, niin Metallica-osuus oli leikattu pois siitä. Joo. Musta on aina ollut tommonen teineille suunnattu mukarankka, tommonen kiroilubiisi. Joo. Siis ihan, en mä tiedä. Ehkä mä oon liian vanha. Joo, sä oot liian vanha ja niin kuin maailma oli erilainen ja näin poispäin, että eikä ehkä se on vähän lapsellinen juttu vetää, mutta mä silti arvostan sitä rock'n'roll-asennetta, että se on niin iso keskisormen näyttö, että vähän niin kuin MTV sanoo, että vetäkää nyt jotain semmoista tämmöistä, mikä sopii 13-vuotiaille. Niin. Ehkä tässä on sitä Saint Angerissäkin, mitä haetaan, että nyt löydetään se uusi särmä ja uusi terä ja uusi rähinä ja vedetään se So What, meitä ei kiinnosta, mitä väliä, So What. Tarkistin tässä, että se on vuoden 1996 MTV Awards, eli se on Loadin jälkeen. Niin. Että se oli ennen Reloadin julkaisua. Okay. Mutta ettikää se tuolta YouTubesta, suosittelen kovasti. Okei, no niin. Mutta tästä sivujuonteesta niin vielä tähän Garage Inkiin, niin toi A-puoli, eli missä on näitä uusia covereita, niin siellä on musta ihan helmivetoja. Siellähän tuli sinkkuna se Turn the Page. Joo, Turn the Page, se on musta kova. Mutta se Deep Cut, mistä mä tykkään tosi paljon, on tämä Blue Oyster Cult coveri Astronomy. Okay. Se on musta yksi parhaista covereista, minkä kukaan on tehnyt koskaan. Joo. Eikö mä olin siis silloin niin Black Sabbath noobit, että mä olin kuullut ne ekat Paranoidit ja Black Sabbathit ja mikäs tää nyt on, Master of Realityt olin kuullut, mutta mulle se Sabracadabra, kun ne vetää National Acrobat ja Sabracadabra yhteen, niin mä sanoin, vihan se hyvä biisi, hei mikä, niin joo, Sabbatin biisi, ai niin joo. Mutta siis hyvä coveri, mutta siis itselle se valaistuminen oli se, että miten hyvä matskua Sabbatti teki myös näitä TK-jen levyjen jälkeen. On. Mutta kyllä mä sanon, että siis ei nämä kaikki biisit musta ole hyviä. Siis se eka Free Speech for the Dumb on ihan skippi-osastoa niin, mulle. Niin, onko se joku Discharge sitä? Mutta kyllä Metallica osoittaa, kun ne on coveribändinä aloittanut, että kyllä ne on, niinku,
ne osaa mun mielestä muuttaa noi biisit aika hyvin silleen niin kuin metallikamaiseksi. Niin. Ja se on jotenkin ehkä se James Hetfieldin ääniala sopii aika hyvin niin kuin aika monenlaisiin biiseihin. Että kun se on coverannut Dioa, sekin kuulostaa hyvältä, kun se vetää sen vähän matalammalta. Ja sitten kun se vetää pikkasen korkeammalta kuin jotkut niin kuin Danzigit tai muut, niin sekin kuulostaa hyvältä. Että se on jotenkin aika semmoinen sweet spotti tuossa äänialassa. Niin, että sillä pystyy coveroimaan monenlaisia. Joo. Mutta ei kuunneltu nyt eikä mennä sen syvemmälle tuohon Garage Inkiin varmaan, mutta musta se on ihan niinku hauska julkaisu. On ihan hauska, joo. Ihan joo. No siitä mennään sitten pikkasen eteenpäin. Oliko se sitten siitä vuosi vai kaksi, vuonna 2000, eli niin julkaistiin sitten S&M. Joo. Metallica esiintyy sitten, onko se San Franciscon Sinfoniaorkesterin kanssa. Joo, Symphony and Metallica varmaan. Joo, no siitähän se tulee. Eikä siitä toisesta S&M:stä, mutta siitä saadaan nyt tommonen pikkutuhma juttu. Pikkuhauska Edgy-läppä sitten, joo. Mutta mitäs mieltä me ollaan siitä, että oliko tämmöiselle sinfonia-jutulle tarvetta ja joskus taidettiin puhua tuosta Apokalyptikasta, että sehän oli se Apokalyptikan Place Metallica with Four Cellos tehty ennen tätä, että se olisi ollut mahdollisesti jopa vähän innoittajana Metallicalle. Eikö ne soittanut keikkoa noiden kanssa? Metallica jätkästä hehkutti sitä Apokalyptikaa tosi paljon, ihan niin kuin haastattelussa. Kyllä, eli kyllä me voidaan tästäkin niin kuin Suomi kunniauttaa, että S&M on julkaistu. Niin, todellakin, joo. Suomi and Metallica. Kyllä, Suomi and Metallica mainittu. Eikö siis Suomi mainittu, anteeksi, torille, joo. Mutta 20 biisiä, 2 levyllistä kamaa, joista suurin osa on niinku tätä perushhittikamaa, mitä soitetaan vieläkin. Mutta sitten on 2 uutta biisiä, No Leaf Clover ja Human, missä on vielä semmoinen etumerkki edessä. Joo. No siis mun mielestä tuossa toimi paremmin ne balladimaisemmat biisit, siis se sinfoniorkka toimi paremmin. Että jossain niissä rähinauksissa, Gripping Death, Master of Puppets tai näitä, niin jossain kohdissa tuntui vähän, siis tosi vaikea. Se Michael Kamen taisi olla tämä, joka sovitti ne. Että siis niinku varmaan teki parhaansa ja hienoa työtä ja näin, mutta ei kaikissa biiseissä ei toiminut, mutta en mä tiedä, ihan ok. No sanotaan näin, että vähän niin kuin miksi. Siis sillä, että niinku, se, että ei tuo musta mitään lisäarvoa niin kuin jollekin rockibiisille, siis sellaiselle oikealle heavy-biisille. Ja mä oon samaa mieltä, että joo, ne niin kuin sopii sinne johonkin vähän enemmän slovarijuttuihin. Että kyllä mä sanoisin, että tämän levyn parasta antia on nämä uudet biisit. Joo, niin just. Että kun ne on niin kuin ikään kuin sovitettu tolle, tai tehty ikään kuin tolle sinfonia-jutulla. Niin eikö tämä ollut tämä Michael Kamen vielä, niin eikö se ollut sovittanut myös, onko se Black Albumille kanssa jousia? En ole ihan varma. Voi hyvin olla. Joo, saattaa olla väärässä, mutta vähän, no tää oli vähän turhaa mun mielestä, että sitä on tullut kuunneltuukin ihan kyllä se Garage Inc, että siellä on ihan hauskoja covereita. Varsinkin ne vanhat klassiset, niin ne on kyllä hyviä, että hyvä, että ne saatiin julkaistu uudestaan. Paljon isompi miksi on sitten, että miksi ne julkaisi SM2 vielä tuossa joitain vuosia sitten. Että mä ostin sen levyn, mutta mä en ole kertaakaan kuunnellut sitä. Mä oon kuullut jonkun yhden biisin ja sitten mä ei jaksa. Ainoa syy kuunnella sitä, mikä liittyy Saint Angeriin, että siinä on niin kuin hyvä sovitus siitä All Within My Handsista, koska se toimii paljon paremmin tuollaisena hitaana, akustisena tai nyt symfosena biisinä kuin toi, mikä tuossa levyllä on, mihin palaamme kohta. Kyllä, näin teemme. Mutta jos nyt mennään vielä siihen niin kuin, sitten tästä eteenpäin, ja että nämä levyt saatiin purkkia, tulee vielä yksi sinkku välissä, eli semmoinen pieni valonpilkahdus oli, kun tuli Mission Impossible 2 levy, leffa. Niin. Tom Cruisen, se tekee siellä omia stuntteja ja kiipeilee kallioilla ja ties mitä tekee, niin siellä oli Limp Bizkit taisi tehdä ekan sinkun, mikä julkaistiin. Se on hyvä. Mikäs se oli? Mä en muista. Onko se Take a Look Around? Joku semmonen, se on. Joo. Niissä on siis tää Mission Impossible-tunnari ja niin käytetty sama, mutta kuitenkin uusi biisi. Joo, ikään kuin sample otettu siihen ja tehty sitten päälle. Ja sitten Metallicalta tuli tämä, no nyt mulla on hukassa nimikin, että mikä sen biisin. I Disappear. Joo, I Disappear just joo. Niin mistä mä sanon, että mä tykkäsin. Ja tykkään vieläkin. Että jos taisi ollut tehty loadia-aikaa, mä olisin pistänyt sen sille parhaat biisit kokoelmalle, mutta se oli liian myöhään, niin sitä ei ole sanonut. Se olisi ollut huijausta. Joo, ei se kyllä sinne ei voi laittaa, se on ihan eri soundiakin vielä ja eri aikaa ja näin. Joo. Ei sovi sääntöihin kyllä. Ei, mutta se tuli vuonna 2000 ja kiva musavideo ja Tomppa siellä kiipeilee kallioseinä ja bändi soittelee sen kallioseinän päällä. Ja no aivan. Se on oikein, sopii hyvin siihen leffaan. Mutta
Mutta siitä menee vielä 3 vuotta ennen kuin sitten Saint Anger näkee päivänvaloa ja siinä välissä sitten tapahtuu kaiken näköistä. Ja ehkä me ei hirveän tarkasti mennä niihin tapahtumiin. Eli koska jos haluaa tästä ajasta niin kuin dokumentaarista tietoa tai niin bändin vähän niin kuin itse kertomaan, niin Some Kind of Monster kertoo nämä käänteet kyllä. Että kattokaa se, jos ette ole nähnyt. Mä veikkaan, että tosi monet teistä on nähnyt sen, vaikka jopa melkein vihaisi Metallicaa. No itse asiassa muuten, jos vihaat Metallicaa, niin katso erityisesti se. Saat lisää syytä vihaa. Niin, syytä vihaa siellä vähän niin kuin silleen, mä sanoin. Se on kyllä, mä tavallaan tykkään, että Metallica teki sen. En halusi olla ikään kuin alastomia ja näyttää, että mitä me ollaan oikeasti, mutta kyllä se niin kuin ärsyttää. Se on niin mautonta se miljonäärien ruikuttaminen. Ja sitten se, että tää tulee tää uusi basisti Trujillo, niin annetaan sille 1 000 000 suoraan käteen ja he. Niin kuin semmoista naureskelua. Miljonäärit naureskelee keskenään ja sitten ne kitisee ja tappelee. Se on ihan, mun mielestä se on tosi niin kuin myötähäpeä aiheuttavaa katsoa sitä. On. Joo, se ei ole kyllä semmoinen, niin kuin jos on Metallica-fani, niin sitä ei ihan hirveän ylpeänä kato. Ei todellakaan, ei. Ja sitten siinä on se goddamn psykopaatti tai psykiatri tai mikä onkaan, niin mutta se, onko se Phil sen nimi, semmoinen verkkareissa vetää siellä koko ajan. Joo, Dr. Phil, oma Dr. Phil. Se on niin kuin joku semmoinen niin dementia-ukki tuotu sinne. Niin, eikö se yrittänyt tyyliin, että hän on jo vähän niin kuin tässä messissä ja hän on vähän niin kuin näiden valmentaja ja hän on vähän niin kuin, hänkin on vähän niin kuin rock-tähti. Oli, mutta siis se on niin kuin, hirveätä myötähäpeää herättää ja sitten se yksi kohtaus, mikä niinku varmaan muistaa ikuisuuden, on se, kun Dave Mustainia haastatellaan siinä. Joo, se on ihan hirveä. Et se vieläkin on niinku katkera, on se varmaan vielä tänä päivänäkin katkera siitä, että niin. Sai kenkää Metallicasta. Ja se oli helvetin hyvä se Jason Newstedin se, kun sitä haastateltiin myöhemmin, kun se oli lähtenyt bändistä. Just siihen dokkariin, että mitä hän oli mieltä, kun tuotiin tämä psykiatri sinne niinku levyn tekoon mukaan. Siis rockibändi, metallibändi, oikein rockijumalat siellä. Sitten siellä on joku tämmöinen shrinkki pyörittelee niinku kaikkia ajatuksia ja niin se oli vaan silleen, että this is fucking lame. Miten niinku noloa niinku rockibändi, niinku, että me ollaan saatana Metallica, että sitten otetaan joku tämmönen sinne pyörimään. Niin se oli musta helvetin hyvin kiteytetty. Jätän tämän retoriseksi kysymykseksi, mutta kun tämä on tämän päivän aamun uutisista bongattu, että kumpi on leiminpää, että Metallica ottaa psykiatrin levystudioon vai Jyrki 69 tekee tosi TV-ohjelman siitä, kuinka hänestä tulee pappi. Joo, kyllä tämä on, joo. Maailma menee ihan hulluksi. Jätetään tämä kommentoimatta. Joo, jätetään tähän. Mutta tuossa kattelin videoita ja haastatteluita niin kuin tuosta Saint Angerin aikaa, ja siellä hyvin samoja juttuja toistaan kuin siinä dokkarissa tai leffassa Some Kind of Monsterissa, mutta mä löysin semmoisen erillisen pätkän, missä tätä Trujilloa haastatellaan, ja se kertoo siitä ekasta koesoitostaan, niin se on niin kuin periaatteessa sama tarina, minkä näkee siinä dokkarissa, mutta se kertoo pikkasen enemmän. Okay. Eli ensinnäkin se oli niin kuin jotenkin hirveällä lyhyellä varoitusajalla päätynyt sinne, että se oli ollut tyyliin tämmöistä viikonpäivää, mutta sanotaan, että se oli lauantaina ollut vielä Havaijilla, ja sitten se oli saanut soitonettua koesoittoa, ja maanantaina hengailu 1 päivän Metallican kanssa ja tiistaina soittanut. Ja sitten se on kuvattu sinne dokkarille, kun se soittaa. Mutta se, mitä se dokkari ei kerro, että silloin kun se saapui sinne, että se hengaili 1 päivän vaan siinä, vähän niin kuin tutustui porukkaan ja ne treenasi uusia biisejä siellä ja varmaan vähän levyttikin jo, niin Lars pyysi sitten sen ekan päivän jälkeen, että me käydään nyt 1 bissellä. Niin 1 bisse oli päätynyt siis kello 5 asti. Ja sen piti olla 10 soittamassa sitten koesoitossa. Se on niin kuin muutaman tunnin yöunet vetänyt aivan kännissä. Ja James oli ollut mennyt siinä vaiheessa jo katkolle. Että ja se oli niin kuin täysin allerginen niin kuin dokaamiselle ja alkoholille. Niin sitten koesoitto siinä, niin se oli ensinnäkin piiloutunut sinne niin kuin ton bassoteknikon kanssa, että meni mukaan tutkimaan, että mitäs kamoja täältä löytyy. Ja se oli ollut ihan paniikissa, kun se oli pahin krapula ikinä, todennäköisesti se oli kännissä. Niin, vanha viinaveä, kyllä. Mutta loppujen lopuksi sitten oli mennyt soittaa, veti batteria, Sandman ja Sad But True ja sai keikan. Niin, mutta siis helvetin hyvä basisti, siis soittanut Suicidal Tendencies ja mikä se on se toinen, Infectious Grooves, eli niinku tämmöistä slappihommaa ja niinku funkkimeininkiä kanssa. Ja sitten Osin bändissä soittanut ihan täys pro. Ja vaikka Larsi yrittikin sit suolata tälle juottamalla hirveän sekään, niin sai keikan.
Ja $1,000,000 Joo, ja se Rob itse ajatteli, että Lars testasi sitä, että miten se pärjää niin kuin tässä. Ja... Niin, että ei me pöydän alle heti. Niin. Aikamoista meininkiä. Joo, reilu meininki. No musta toi olisi ollut hyvää viihdettä siihen dokkariin toi. Niin. Mutta ne halusi piirtää sitten tämmöisen, että joo, että hän on valittu ja nyt tästä alkaa uusi aika ja en tiedä, mutta... Mutta sitten toinen haastattelu tähän liittyen, minkä mä löysin, niin James sanoi ihan suoraan, että se ei ole edes ajatellut Robia. Niin okay. Että se oli jo ajatellut, että sen Corrosion of Conformityn kitaristi. Niin se Pepper Keen. Niin. Että James oli jo niin lukinut, että hänestä tulee meidän basisti. Se on hyvä jätkä, niin se oli sen kaveri. Joo. Just näin. Mutta sitten kun se näki Robin ja totesi, että ei tämä kitaristi ole basisti. Siis ja sen Pepperin näki. Niin. Siis kun vertaisi tosiaan, että Rob osasi soittaa tosi hyvin ja niin kuin tosiaan niin kuin puski bändiä eteenpäin ja sitten tämä kaveri on enemmän kitaristi ja se taas oli niin kuin basistina ihan paska, niin totesi, että ehkä tässä pitää mennä musiikki eikä kaveruus edellä. Just näin. No se on järkevä. Mutta monesti noissa mennään kyllä se kaveri edellä. Että... Niin ja tämä Trujilla vaikuttaa vielä sille aika joviaalilta veijarilta, että semmoinen helppo ratkaisu myös siinä mielessä, kun on pro. Niin ja sitten se on lavalla kanssa hauska karisma sillä ja se on niin kuin kaikin puolin pro ja hyvällainen tyyppi. Että hyvä valinta. Kyllä. Ja sitten ehkä pari juttua vielä näistä haastatteluista, mitä mä löysin niin tuolta ajalta nostan, niin kaikissa haastatteluissa, mitkä mä näin, mitkä oli etenkin niin kuin joko just ennen julkaisua tai julkaisun jälkeen heti niin tehty, niin Saint Angerin julkaisua, ne puhuu siitä, että tämä on ensimmäistä kertaa tämmöinen bändilevy, että tähän mennessä niin kuin, Lars ja James on käytännössä tehnyt vähän biistiä ja ollut niin kuin silleen, niin kuin, muut sitten pikkasen tuonut omia juttuja, ehkä edellisellä levyllä sitten Kirkki nyt on päässyt vähän tekemään ja näin. Mutta nyt kun ne tuli studiolle, niin ei ollut yhtään riffiä, ei ollut yhtään biisiä, ei ollut yhtään lyriikkaa. Se kuulostaa hyvältä. Ja koko levy oli tehty sitten niin kuin jammailemalla. Okei. Mutta hei, sen verran pakko sanoa, että tämä Trujillan valinta bändiin, niin sehän on tapahtunut siis Saint Angerin nauhoittamisen jälkeen. Niin koska Trujillo ei soita, levyllä soittaa bassoa Bob Rock ja olisiko James vai kuka se? Joo, James soittaa osan bassoa, joo. Joo, ja sitten, mutta se basso on siinä levyllä, niin se kuuluu, mutta se on niin kuin hyvin pienessä roolissa, että se täyttää sen alakerran, tekee tämän perustyönsä. Joo, ja sitä se Rob sanoi, että se oli vähän awkward se situationi niin kuin tälleen Finglishillä, että se tuli niin kuin sinne niin kuin tavallaan levyttämään, mutta se oli oikeastaan jo levytetty. Että... Niin justiin se joo. No nehän teki siitä sen, sitten löytyi sen levyn, sitten tuli se DVD-messissä, kun ne vetää niin kuin koko sen Saint Angerin niin kuin studiolla sitten. Siinä on Trujilla sitten mukana. Niin on joo, totta. Sen verran, siinä mielessä hän on vähän niin kuin mukana tuossa. Sitä en ole muistanut kuunnellakaan, että pitäisi katsoa. Joo, mä muistelisin, että se oli jopa jossain määrin parempi kuin se levy, mutta joo. Joo, mutta tämä on se, minkä ne nostaa joka kerta. Tämä on bändilevy. Tämä on ollut meidän... Bändilevy, Bob Rock soittaa basso. Ja tämä on meidän niin tämmöinen, niin mitä me ollaan ystävinä ja bändinä kehitetty. Ja nyt me ollaan kerrankin, ja ne on tosi ylpeitä siitä. Ja nyt me ollaan 4 kaveria saanut tämmöisen aikaa. Ja tämä oli se niiden myyntipuhe siinä. Kattokaa se dokkari, niin ei kyllä 4 ystävystä, niin ei tule tuommoista fiilistä. Joo. No sitten toinen haastattelu, minkä mä vielä nostan tähän näin, niin itse asiassa mä nostan vielä 2. Okay. Mutta oli tämmöinen australialainen haastattelu, missä oli James ja Kirk. Ja tässä oli just taas alkoi sillä, että tämä oli niinku Black Albumiin asti, tämä oli James ja Larsin projekti, mutta Blackissa vähän otettiin muita mukaan ja näin. Jo. Ja no sitten puhuu siitä, että tämä Saint Anger on nyt sitten siitä, että James tajusi, kun se oli siellä katkolla, että mun vihan on joku syy, niin ja se ei niinku ryyppäämisellä lähde. Ja siitä sitten lähti tämä teema. Että, niin se on niinku terapialevy vähän. Se on täysin terapialevy Jamesille. Ja mä en tiedä, ne ei ole niinku faktoja, mutta semmoisia analyysejä, että mistä tämä kertoo, niin suurin osa niinku analysoi, että tämä on vaan Jamesin sitä niinku pahan olon purkamista niin kuin Jasonin lähdöstä ja sitten tähän niin kuin katkolle joutumisesta ja näin poispäin, siitä paranemisesta. Että joku oli tehnyt pitkä artikkelin, että tämä on ikään kuin väärinpäin tämä biisijärjestys tehty siihen, miten se on kronologisesti tapahtunut. Eli kun se loppuu siihen All Within My Hands. Niin se on se hetki, kun Jason eroaa. No se kertoo, lukekaa ne sanat, mutta siihen palataan, mutta se kertoo ihan suoraan, että control is love, ei kun miten se menee kuitenkin niin, että se kertoo ihan suoraan tästä, että hän ei niin kuin antanut Jasonin elää.
Joo. niin kuin hengittää. Joo, mutta tosiaan niin tämä teoria on se, että sen lopussa on ikään kuin ne ensin tapahtuneet ja sitten ne ensimmäisenä biisit on, mikä on niin se lopputulos, mihin tässä prosessissa James pääntyi. Ja sitten ikään kuin Saint Angerhan on siinä tokana biisinä, niin sitten se on niin kuin oppinut kanavoimaan sen, niin kuin sen vihansa muuhun kuin, niin kuin johonkin. No en usko noin hienoon tarinaan tällä levyn kohdalla kyllä. Mutta... Se oli aika vakuuttava, mun täytyy sanoa, okay. mutta on, vaikka Tähtien sodistakin on kaikkia, mikä Ring Theory, joku, että miten ne kaikki linkittyy mahtavasti yhteen jotenkin niin uskomattomilla hyppäyksillä. Siis fanit on tehnyt, jotka tuntee ne, niin kuin, että kuulostaa silleen, että oi wow, että kaikkea voi löytää. Ja tosi mielenkiintoisia juttuja, mutta se ei tarkoita, että ne pitäisi paikkaansa. Mutta se varsinainen juttu, mikä mä haluaisin nostaa tästä haastattelusta, oli, ne puhuisit siitä vihasta, angerista, niin haastattelijasta haastaa. Mitäs tässä on nyt tapahtunut, kun eihän niinku nuoret enää kuuntele metallia, vaan se on hip-hop, mihin niinku sitten tämä viha puretaan ja näin poispäin. Niin ensin Kirk sanoi, että no, kyllä heavillä on aina tilaa, että nämä voi olla molemmat elää, että kyllä jengi dikkaa metallista ja siellä on se, niin se musiikki tuo se aggressiivisuuden ja hiphopissa on se lyriikat sitten ja molemmille on tilaa. Ja tämä on musta ihan järkevä, ei siinä mitään. Ja James komppaa. No sit Jamekselta kysytään, että mitä sä tykkäät Eminemistä? Niin tää yllätti mut, niin James itse asiassa lähtee kehumaan Eminemit. Okay. Että sanoi, että ne alkukamasta se ei tykännyt, mutta nämä uudemmat on, niin, mitä silloin oli julkaistu, niin että se on niin kuin, se ei ole enää niin sensaatiohakusta. Ja se kehuu niin kuin Eminemiä niin kuin siitä, että kuinka se kertoo uskottavia tarinoita omasta elämästään ja kuinka hyvin se kirjoittaa. Ja Kirkkikin sanoi jo, että se on ihan samanlainen niin kuin vihainen nuori mies, kuin mekin ollaan oltu, ja se vaan kanavoi sen sitten toisella tavalla. Että, niin, tätä mä en niin kuin kuvitellut, että James ja Kirk olisi niin kuin Eminemiä kehumassa. Ei niin, no mutta räppäystä on tulossa myös Stangerilla. Että siinä mielessä. No tavallaan joo, mutta James itse asiassa sanoi, että me ei ikinä räpättäisi me, mutta... No, tämä on tulkintakysymys. Show me again, I did yet. Ei se vielä, mutta joo. No niin. Joo, ja se kolmas haastattelu, mutta palataan siihen, jos meillä on aikaa, että jos niin kuin ei nauha lopu meillä kesken, niin on sitten semmoinen Playboylle tehty haastattelu, ja puhuttiin tuossa ennen nauhoituksia, että onkohan se ollut niin, että ne on niin kuin kaikki neljä haastattelua erikseen, ja silloin Jason oli vielä mukana. Että onkohan ollut kännissä tai silleen jotenkin, koska ne niin kuin hyvin avoimesti puhuu siinä haastattelussa. Niin, vähän niin kuin epätyypillisen avoimesti. Tai sille, mitä ei yleensä vähän, mitkä aina siellä niin kuin pidetään bändin sisällä näitä asioita, niin siinä jotenkin aukesi niitä ihan niin kuin liikaa. Vähän niin kuin. Joo, ja tämä toimittaja, mä löysin semmoisen jutun, mistä tämä toimittaja muistelee sitä haastattelua, niin se kertoo, että se olisi hänelle ihan selvää, että tämä bändi tulee hajoamaan niin kuin niiden haastattelujen jälkeen. Niin. Ja Jason oli niin kuin hänen mukaan se, joka oli niin kuin kaikista eniten pahoinvoiva, että se valitti niin kuin hänen omasta kohtelustaan, että hänellä olisi hyviä bändi-ideoita, mutta James pitää niin kuin liian tiukkaa kuria. Ja... Niin siis Echo Brain, hänellä oli se projekti, jota hän olisi halunnut lähteä tekemään siis Metallican vapaa-ajalla, ihan ettei niin kuin mitenkään Metallican... Niin kuin harrastustoimintana, mutta siis James sanoi, että ei käy, että sinä olet Metallican basisti ja et saa olla mitään muuta. Joo, mä ymmärrän täysin Jasonia, että mitä helvettiä, että jos meillä on breikki ja teillä on muuta perhettä ja päihdeongelmaa ja muuta, niin jos mulla on aikaa ja virtaa, niin miksi mä saa tehdä omaa musaa, niin täysin ymmärrettävä Jasonin lähtö ja kaikki toi. Ja miten sitä on kohdeltu sieltä vuodesta 86 vai 87, siis ihan törkeä se, miten sitä on kiusattu ja kaikkea, niin en ihmettele yhtään ja hän varmasti oli onnellisempi tämän jälkeen. On varmaan näin, mutta se ei jää pelkästään siihen, että Jason valittaa tästä ja samaten niin kuin James haukkuu Jasonia siitä, että miten niin kuin voi haaveilla tommosista jutuista, mutta siellä niin kuin Hetfield haukkuu Larsin rumpalointia siinä haastattelussa, mikä on varmaan tosi poikkeuksellista. Niin, kyllä. Ja Kirkkihan, tai nyt mä en muista miten se menee, että käytännössä kaikki arvostelee toisiaan siellä. Niin. Ja menee niinku asioihin, mitä ei varmaan niinku tosiaan yleensä Metallican kulissien takaa nähdä. Niin, kyllä. Mutta ei ehkä mennä siihen nyt sen tarkemmin, koska se on tosi pitkä haastattelu ja näin poispäin, mutta se oli tämmöinen, mihin sitten tuossa Saint Angerin aikaa, kun oli pari haastattelua, viittasi, että joo, että teillähän tosiaan Jason lähti ja tämä Playboy-haastattelu niin selkeästikin niin oli semmoinen tietynlainen, niin kuin, miksi sitä sanotaan, watershed, semmoinen tienjakopiste. Tienjako, niin kyllä. Tienhaara. Risteys, että siitä lähti sitä alamäkiä ja Jason lähti bändistä. Anyway,
Loppujen lopuksi kaikkien näiden kriisien James oli katkolla, Jason pihalla, psykiatrit käy. Albumi tuli ulos, mutta mennään perkaa Saint Angeria ihan just. Yeah! Niin Jasonista vielä tosiaan tähän samaan pakettiin pakko lisätä se, että ei pelkästään se kiusaaminen, mikä on ymmärtääkseni ollut aika karmeita silloin. Hän on sen kestänyt tosi nuorena miehenä, onko se ollut 18-19, kun tullut bändiin. Ja sitten vielä kun ne tekee se eka levy, niin hänen koko instrumentti vedetään helvettiin miksauksesta, ei kuule ollenkaan sitä sieltä. Ja sitten tämä, että kun hän haluaa sitten jossain vaiheessa, että anteeksi, nyt olisi vähän aikaa tässä, että saisinko itseäni luovasti muusikkona niin kuin toteuttaa ja tehdä jotain omaa, niin sinä olet minun basistini, et tee mitään muuta. Niin hän on siis täysin tukahdutettu ja tämmöinen, niin kuin, okei, varmasti tilillä on hyvin rahaa, mutta tälleen niin kuin henkisesti niin taiteilija on täysin kyllä, kuulostaa, että umpikujassa, mutta sulla oli vielä joku tuohon. No, tuohon jatkoksi nyt pari sitaattia tälleen vapaasti käännettynä siitä Playboy-haastattelusta, niin Newstedi kommentoi, että haastattelijalle, että mulla itse asiassa olisi tässä niinku ihan tosi hyvää musaa, mitä mä oon tehnyt lahjakkaiden muusikoiden kanssa, ja se räjäyttäisi ihmisten tajunnan, mutta mä voin julkaista sitä. Sitten Playboy kysyy, että James ja Lars ei anna sun julkaista sitä. Sitten Newsted vastaa, se ei ole Lars, ihan suoraan. Niin, no sieltähän se tuli. Joo, ja sitten se on kysynyt Hetfieldiltä asiasta, tästä tulee pari muuta vastausta ennen sitä, mutta Hetfield niin kuin lopettaa tämän, että mitäs jos mä antaisin sen luvan, että mihin se loppuisi? Rupesiko se kiertää sen bändin kanssa? Rupesiko se myymään teepaitoja? Olisiko se sen bändi? Et siitä mä en tykkää, että se on vähän niin kuin se mun vaimo pettäisi mua. Mustasukkainen. Joo, ihan täysin. Just näin. Mutta täällä on paljon, että tää oli vaan niinku pieni raapasu tästä, mikä tää on aika iso osa tätä haastattelua, tää, mistä niinku Hetfield ja tavallaan Jason riitelee, vaikka ne ei ole samassa huoneessa tässä tilanteessa. Mutta on toi jotenkin tämmöinen empatian puute, tai jotenkin miten se ei ole mennyt Jamesille niin jakeluunsa hänen, tai niin kuin Jasonin tilanne siinä. Niin tässä vielä Playboy-haastattelija kysyy silleen, että eikö tämä olisi hauskaa, jos Jason julkaisisi tämän albumin Napsterissa? Kirk Hammett napraa, ei vitsi, että tämä olisi niinku ironic as shit. Siitä lähtee vähän huumorintaju. Joo, mutta toi Hetfield on silleen niinku, että Napsterin hyvä puoli on se, että mua ei pidetä kusipänä, vaan Lars on bändin kusipänä. niin, jos joku ei muista, niin Lars rupesi nostamaan muusikoiden oikeuksia esille, että nämä vie rahat, niinku, tämä ilmaisjakelu. Joo. Ja hän oli muuten oikeassa. Joo. Kyllä oli, se oli oikeassa. Ihan silleen, oikeassa, niin se sai ihan törkeästi vihaa siitä. Koko bändi sai vihaa siitä. Mutta sitten Newsted vielä viimeisenä kuittaa tähän asiaan, että joo, mutta James kuitenkin saa olla muilla albumeilla. Että se on South Park-leffassa, niin kuin on. Se laulaa itse asiassa siinä South Park-movissa, kun Kenny menee helvettiin. Joo, niin. ja Corrosion of Conformity. Joo, just se on siinä. Ja sitten Hetfield vaan puolustaa sitä, joo, mutta mun nimi ei näy niissä. Eli mä en yritä myydä mitään niillä. Okei. Että niinku ihan silleen niinku... Ihan älytöntä, että minä saan tehdä. Niin. Tehkää niin kuin minä sanon, ei niin kuin minä teen. Niin. No joo. Tyranki. Mutta pieni tauko ja mennään nyt purkaa sitten albumia biisistä yksi eteenpäin. Alright. Saint Anger saatiin pihalle vuonna 2003 ja levyn avaa, taisi olla toinen sinkku, Frantic. Kyllä, sitähän vähän tuossa alussa jo
jätkä Kyllä. hassuttelit. Kyllä hassuteltiin ja on tämä kyllä aika hassettelu tämä biisikin, että kyllä sitä oli ihmeissään, kun levyn pistää pyörimään ja kuuntelen, mitkä helvetin soundit sieltä tulee. Niin, kyllä. Niin, mun on pakko, niin siis se tämän levyn, se mistä kaikki aina jauhaa, niin on se virvelisound, virvelirummun sound. Joka virveli on siis rumpusetin se varmaan tärkein rumpu aina. Ja jos haluaa kettuilla rumpalle, niin sanoo, että sun virveli kuulostaa paskalta. Se on paha. Niin mä nyt ihan vähän demonstroin, että miten se Larsin virvelirumpu soundi on tehty. Tässä olisi niin kuin normaali virveliääni. Joo, perus rumpalipojan. Niin, kuuluu se rapsahdus sieltä. Niin. Mutta se Larsi on tämmöinen mattokoneisto. Se pannaan pois päältä tosta. Dig. Ja sit sieltä... Eli matot ei nyt kosketa enää pohjaa. Joo, rummun pohjassa matto ei kosketa enää. Se kuulostaa tältä. Aika kumina. Joo, donk donk. Joo. Ja sit sieltä kuuluu toi jälkiääni vielä. Se vihellys, se ei tässä kuulu niin kovaa, mutta Larsilla kuuluu ihan tärkeä lujaa se just se dong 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 ja se on ylös viritetty ja se on kyllä, se jakaa mielipiteitä, ei se edes jaa mielipiteitä, ei sit kukaan tykkää, mutta... Ja se on ihan paska. Niin, kyllä. Mutta mä löysin levyllä oli pari kohtaa, mihin se sopi. Oho. Siis silleen, kun oli niin himmailukohta, niin... No siis vaikka Toolihan soittaa, niin Toolilla on monta biisiä, missä soittaa ihan siis pitkiä pätkiä virppaa, se käyttää niinku tomina vaan. Tää on niinku korkealle virppaa. Aivan, joo. Nyt kun sanon, niin tunnistan ton, joo. Joo, ihan, olisiko joku Nuuma-biisi? Joo. Siinä taitaa olla. Soittaa niinku mun mielestä ihan semmosia mättökohtiakin. Mutta kukaan ei siitä muuten ole nostanut metakkaa. Mutta ei se kyllä niin törkeästi ole miksattu myöskään. Mutta joo, tämmönen. Ja tämähän on Larsi muuten jossain klipissä esittänyt kanssa. Niin Saint Anger virvellä. No se tehdään näin, että se ottaa pois päältä maton. Joo, kiitoksia tästä oppitunnista. Ja tunnistan kyllä ääneen ja siinä on monta lempinimeä sillä soundilla, että niin. Potkii roskiksia tai... Kyllä, tynnyreitä kolistelee. Niin. Koska siitä puuttuu, siis kun virvelirumpu, se nimi tulee snare, tulee siitä matosta, niin tavallaan silloin se on korkealle viritetty tomi. Mutta mä sanon tosta, että mun mielestä se on ihan liikaa kiinnitetään siihen huomioon, jos ajatellaan, että tässä levyllä on niin paljon muutakin kaikkea, mihin voisi kiinnittää huomioon. Menet sä hyvässä? Niin, en meinaa hyvässä, vaan huonossa. Että jos haluaa lähteä kritisoimaan, mutta toi se helppo. Toi se, mikä kuulee, niin kun kuuntelee 10 sekuntia levyä, niin ton kuulee. Ja pieni puolustus, että toi on niin korkealle viritetty, että se erottuu kyllä aina. Että se ei ole semmoinen, että se hukkuisi. Että siinä on semmoista ongelmaa. Mutta onhan se aivan törkeä. Varsinkin kun on nopeat komppia. Tulee tälleen näin, niin siellä kuuluu vaan niinku semmoinen vihellys tulee vaan se donk ja vihellys, niin onhan se nyt aivan törkeä huono idea. Mutta siinä on sitä, että ne on yrittänyt olla, että me ollaan nyt erilaisia ja rohkeita ja lähdetään kokeilemaan, mutta tällä kertaa meni sitten aivan metsään. Mitä Bob Rock tekee tässä tilanteessa muuten, tuottaja? Joka on... Soittaa bassua. Ai niin joo, mun on parempi ehkä pitää turpaani kiinnittää. Mä en ole kohta enää Metallican basisti. Hän on muuten varmaan kuvitellut, että hänestä tulee Metallican servo basisti. Joo. Niin varmaan joo, että ollut vaan se jees miehenä, että tää on hyvä homma. Ja tää on silleen niinku monella tavalla pettymys, että kun katsoo tätä kansitaidetta ja kaikkea, mikäs tää on tää Pushhead, joo, joka on tehnyt nämä vanhat Metallican. Joo, ne on ihan törkeä hienoa ne sen vanhat, just Harvester of Sorrown sinkku ja One, ja ne on ihan älyttömän hienoa. Musta hienompia kuin vaikka Justicein se levyn kanssa. Joo. Ihan sairaan hienoa. Joo, ja tästä nyrkistä, mikä tässä kannessa ja muusta kuvataiteesta tulee sellainen fiilis, että ui vitsi, tää on mageeta. Nyt ollaan palattu siisteihin juttuihin. Joo, ja tässä on nimenomaan yritetty palata siisteihin juttuihin, että väkisin tehdä nyt sitten niinku raskas levy. Rankka ja erilainen ja härski, tai tolleen niinku röyhkeä ja törkeä. Joo. Mutta tämä Frantic-biisi, niin mun on kyllä pakko nyt sanoa, että tässä on musta hyvä pääriffi, ja hyvä säkeistä, ja sitten niinku yllättävän tommoista suttusta soittoa, tai niinku, joo, että se soitto ei ole semmoista sitä Justice-tiukkaa lähelläkään, tää on oikeasti aika niinku sinne päin. Ja tässä on se kirkkiva, ne vetää varmaan molemmat komppeja, ja siellä on ihan varmaan se ykkösotto on ollut, no niin, tarpeeksi hyvä, seuraava. Eli siis, joo, bändi ei ole se sama Metallica soundin puolesta ollenkaan. Ja toi Clean osa Keep Searching. Joo, siis se itse laulu, mutta siellä on musta siistit kitarat taustalla. Ja siis siinä on pieni hengähdystauko, mä annan siitäkin. Mulla täältä tulee posi, kato nyt. Joo, että tää on jopa niinku sävelletty biisi. Tässä kuulee, että osat menee järkevästi niinku yhdestä toiseen.
niin kuin kaikissa ei mene kohta, että mennään siihen, mutta joo, tässä jotenkin joissain kohdissa toimii mun mielestä toi niin kuin semmoinen suttuisempi, tuhnuisempi kitarasoundi ja vähän möhjäisempi. Ja ihan tarttuvia koukkuja jopa. Ja mun mielestä se Frantic Tick-Tock, mun mielestä sekin on ihan hauska. Musta se on se sika-ärsyttävä. Okei, joo. Mä en ole koskaan tykännyt siitä siis silleen, että joo, se on niinku... Mä sanoisin, että puoleen väliin asti tää biisi, niin mun mielestä tää on niinku aika ok, aika hyvä. Ei nyt mikään siis, ei todellakaan mikään klassikko, mutta musta se on hyvä energia ja sit vähän sitä just vähän röyhkeetä tick-tock. Se on muuten vähän nu metal-vaikutteinen. Niin. No itse asiassa niin kun mä kerron mun lyhyen yhteenvedon tästä, niin mitä mieltä sä oot, että yrittikö Metallica tehdä nu metal-levyn tässä? Ei, ne otti vaikutteet, ne yritti olla vähän niin kuin taas se, niin kuin ne otti sieltä grungesta ja kaikesta muusta. Yritti taas löytää uusia kulmia ja vähän niin kuin uutta soundia. Ei ne varmasti yrittänyt olla nu metal-bändi. Niin. Mutta kyllä täällä, niin kuin, mä oon kuullut tästä levystä, että ei tässä nyt nu metal, mutta kyllä täällä mun mielestä kuuluu. Niin kuin, no kyllä siinä kuuluu. Joo, noissa laulujutuissa. Että mun mielestä siellä on ihan räppäys. Tyyppisiä niinku tämmöisiä ihan nu metal henkisiä lauluottoja. Ja varsinkin se hate, anger jossain biisissä just semmoista niinku James laulaa vielä silleen vähän niinku kitisemällä. Niin on joo. Ja mä tykkään niinku Jamesista laulajana siis tosi paljon. Se on niinku mun ihan suosikki heavy rock laulaja. Ja tällä levyllä ja etenkin tässä biisissä, niin musta Jamesin laulu on ihan hirveä. Niin se ääni hajoaa. Tik. Joo, se on ihan karmea. Ja tämähän on niinku monen fanin suosikki ja Metallica on soittanut tätä livenä, että jos se jotain vetää Saint Angerilta, niin tää on hyvin todennäköinen biisi, mikä niinku keikkasetissä on. En ole koskaan tykännyt. Ja silleen mä oon ehkä yrittänyt tykätä, kun tää on ikään kuin ollut niinku sinkkubiisi ja tosiaan moni muu on silleen, niinku, että tää nyt on sentään hyvä biisi, mutta on tää musta aika ärsyttävä. Joo, no mun mielestä siis, vielä sen verran pitää tätä kyllä itsekin antaa silleen runtua, että puolen välin jälkeen niin tulee kyllä semmoista ihme täyteriffiä. Just semmosia, että ei kuuluuko taas tähän biisiin, mitä tää liittyy tähän biisiin. Että tää oli ihan järkevä tää peruskaava, mikä mentiin siihen puoleen väliin, mutta sitten niinku jotain ihan randomia. Ylipitkä, siitä tulee se ylipituus, tulee siitä, että lätkitään niitä random riffejä. Tästä tää kuulostaa jo, että puhuisin jostain toisestakin biisistä. Mutta tää oli mulle siis positiivinen. Mä muistin, että mulla oli ihan hyvä fiilis tästä, mutta mun mielestä tää oli parempi kuin mä muistin. Muista oli huonompi kuin mä muistin. Mä ajattelin, että tää on kuitenkin niinku parempia. Mä itse asiassa jokaisen biisin laittanut niinku pisteyttänyt 1:3. Eli ykkönen on niinku oikeasti hyvä biisi, 2 on silleen meh. Ja 3 on niinku ihan roskaa. Niin tämä on laittanut siihen meh-kategoriaan, että tämä on niinku kakkoskorissa. Joo. No kyllä tämä musta niin ei sopisi kyllä Loadeihin, mutta mun mielestä olisi siellä ihan hyvä siellä jossain sijassa. No mennäänkö Franticista tuohon ensimmäiseen sinkkuun, joka on sitten toinen biisi tässä, eli 2 on 1 ja 1 on 2. Ei, Stangeri. Joo. Nimikkobiisi. Joo, tämähän tuli silloin videona ja pyörii siellä, oliko se San Quentinin? Joo, San Quentinissa. Joo, vankilassa. Ja mun täytyy sanoa siis silleen, että musta se video on hyvä. No. Ja se sopii tähän biisiin tosi hyvin. Ja siis niin kuin James on itse puhunut haastatteluissa siitä, että toivottavasti se näkyy, niin kuin, että kuinka niin kuin aidossa tilanteessa oltiin. Ja tämä on niin kuin Jamesille tärkeä biisi ja se video on ollut tärkeä kokemus. Että se sanoi, että kun se tuli sieltä kuvauksesta, niin se ei koskaan niin kuin halannut perhettä niin kovasti, koska se niin kuin näki, että hänelle olisi voinut käydä niin kuin samalla tavalla. Että voisi itse olla siellä kaltereiden takana, jos ei olisi löytynyt tätä rockielämää ja näin poispäin. Aivan. Mutta joo, siis alkaa toi törkeän tämmönen epämelodinen pääriffi, musta se on siisti kyllä. Sitten kun on tuplabasari saa hausta. Se on kyllä vähän hassu, että se menee suoraan saman riffin päälle, mutta siitä tulee energiaa kyllä. Ja sitten tulee se clean säkkäri, mikä varmasti jakaa tosi paljon mielipiteitä, että missä on Larsin semmonen erikoinen ihme komppi, jossa se soittaa niinku 4 virveli. Vaikea selittää, mutta siis semmoinen vähän niin kuin tiputetaan se rähinä pois. Niin. Lähdetään taas niin rakentamaan. Niin se on sit se pre-chorus, joo. Niin tuleeko siinä Fucky Doll, eikö se on seuraava osa vielä? Fucking no regrets, hit the lights. Niin se sanotaan hit the lights. Mutta tässä nämä on musta hyviä osia, kun se tiputetaan ensin siihen niin kuin hempeeseen. Laulaksi siinä siitä Saint Angerista muistaakseni. No kuitenkin, niin sitten se pikkuhiljaa lähtee kasvaa, niin mun mielestä siinä on ihan hyvä rakenne. Toimii ihan. Ja just sitä, siinä tulee sitä vanhaa melkein niin kuin vähän paskaa soundia, niin kuin Kill Em Allilla tai jollain. Ja mainitaan hittellä, siinä on se nyt ei ole se pointti, mutta
Mä tykkään tästä. Tässä on semmoista niinku energiaa, mitä niinku kaipas. Vaikka tää ei ole sitä rässiä, mitä silloin kasarilla kuultiin, mutta joo. Mitäs sulla on tästä? Mulla on sitten lopusta, pakko sanoa puolen välin jälkeen taas, mä katsoin, että biisi olisi voinut loppua tähän, niin siitä oli mennyt joku 60% biisistä, että taas turhaa toistoa ja turhia riffejä, turhia osia. No kuules. Musta on hyvä biisi. Niin, mä oon samaa mieltä, kyllä. Ja ihan samoja kommentteja kuin sullakin, ja mä tykkään niinku sanoistakin tässä, ja ehkä nämä fuckitkin sopii tänne sopii, nyt sitten ihan hyvin. Tähän kohtaan sopii hyvin. Ja mä tykkään siitä, kun se tulee just se fuck it all and fucking no regrets ja hit the lights ja näin poispäin. Ja sitten kun se vielä tippuu sinne I feel my world shake like an earthquake. Tässä on niin mielenkiintoisia osia, että elää tää biisi kivasti. Kyllä. Niin semmoista nousua ja laskua ja oikeasti rakennettu biisi. Tää menee mulla siihen ykköskategoriaan, että tää on ihan aidosti hyvä biisi. No niin, ja tykkään kuunnella ja tykkään siitä videosta tosi paljon. Että ja kun mä kuuntelin siis tämän ensimmäistä kertaa lähdin kuuntelemaan nyt tätä, niin mä oon silleen, että nämä 2 ekaa biisiä, mä oon silleen, ei pitää helvettiä. Siis mitä? Miksi tai kyllä mä nyt tiesin, mitä siellä on tulossa, mutta näähän on hyviä. Tää on niin kuin, varsinkin tää nimikkobiisi, niin on kyllä jotenkin, joo. Mut yksi kysymys sulle, kun mä näen monta haastattelua ja sitten myös fanien kommentteja, mitkä ihan aidosti sanoo, että Saint Angerista tai siis koko levystä voi olla montaa mieltä, mutta tää on ylivoimaisesti Metallican rankin levy. No eikä ole. No ei munkaan mielestä. Ei todellakaan. Ei ole rankkaa. Siis se on, että se on niinku jätetty vähän niinku miksaamatta. Tai, siinä on tosi paljon semmoista niinku tahallaan paskasti tehty. Mutta tämä on niinku Pro Toolsilla rankkoja. Musta se on niinku muka rankkaa. On just sitä. Että sieltä kuuluu semmoisia, että jätetty siivoamatta niinku tämmöiset kohinat jostain kitaravahvareista ja semmoista ylimääräistä noisea ja niinku semmoista laiskaa editointia enemmänkin. Se ei kuulosta siltä, että pantaisiin niinku nauha pyörii treenikämpällä, vaan siltä, että ollaan miljoona studiossa ja jätetään hommat tekemättä. Damage Inc. on rankkaa. Kyllä. Saint Anger ei ole. Kyllä, Dire Eve, se on rankkaa. Se on rankkaa, joo. Mutta emme hyväksy, että tämä olisi Metallican rankin levy. No ehkä rankin kuunnella, mutta se on eri asia. Se on eri asia, joo. Ei ollut varmaan se, mitä haettiin. Mutta hyvä biisi. Tämä on itse asiassa semmoinen biisi, mitä mä toivon, että soittaisi livenäkin. Joo, kyllä. Ja melkein voisi lopettaa, jättää sieltä turhat toistot. Tekisi semmoisen vähän niin kuin editin. Joo. Vaikka jonkun medley jonkun toisen biisin kanssa. Mutta puolen välin jälkeen pistää poikki. Joo. No sitten Some Kind of Monster. Dokumentin nimikkobiisi. Kyllä. No toi eka riffi, niin se on aika semmoinen Load-tyylinen, mutta se ne on likaisemmilla soundeja, niin mä tykkään tosta melkein se jätkä hyräili sitä äsken. Se on tarttuva. Ja sitten siihen tulee se Some Kind of Monster. Tää on kyllä biisin vahvuus ja tää riffi. Mutta se alku on hyvä ja se lupailee, että tästä voisi tulla hyvää. Kyllä, just näin. Mutta sitten tää ei vaan lähde käyntiin. Ei. Et siis mä tästä kattelin just jotain dokkarihommia, niin tässä on ymmärtääkseni 2 eri sessioista. Siellä on joku Presidio-sessio, onko se tarkoittaako sävellystä vai nauhoitusta, mutta kuitenkin niin, että eri sessioista on otettu niinku palasia. Ja sitten on tämä HQ, se niiden headquarters, että ne olisi niinku yhdistäneet, ekat olisi niinku luodimaisempia ja sitten on yhdistetty niitä niinku niitä rankempia. Niin tähän biisiin kun kuuntelee, niin just, että okei, se alkuvuotta, okei, tämä on sitä luodikamaa. Joo. Ja sitten tulee niitä runttausjuttuja. Et mun mielestä tässä kuuluu semmoinen Pro Tools niin tietokoneella tehty palapeli, varsinkin tässä biisissä. Että se lähtee sitten ihan johonkin randomi, johonkin tämmöisiin niin tämmöisiin tönkkeriffeihin. Ja sitten paljon pitkä, 8 minuuttia. Liian pitkä. Ihan sairaan pitkä biisi. Et ihan vaan riffin perään ja sitten ainoa hyvä on toi pääriffi. 8.25. 8, se on paljon, Master of Puppets on joku 8.38. Ei paljon pidempi ainakaan. Niin tässä niinku tuo MC James kyllä niinku vetää tämmöistä ihme semiräppiä tuolla säkkäreissä. Et kuulostaa siltä ne sanat, että ne ei niinku ihan sovi niihin paikkoihin. Vaikka että ne sanat on keksitty vähän ennen kuin se on laulettu. Semmoista ihmetönkkö, niinku, että ei istu. Että ihan hiomatonta. Sitten jos sä yrittää olla Rage Against the Machine ja huutaa We the people! We the people! Se laini, mä oon kirjoittanut kanssa ylös, että onko tää niinku hyvä laini? No ei ole. Ja Metallicalle, eihän tässä ole mitä täällä tarkoitetaan, se ihan hirveä. Ja sitten se menee semmoiselle, taas se laulaa siltä alueelta, mikä ei sovi sille. Jotenkin niinku. Ja sitten se on jätetty vielä se eka otto. Ja se on jätetty miksaamatta. Ei mitään reverbiä, mikä tekisi siitä vähän kivemman kuuloisen niinku kaijun.
kaijun kanssa, niin ei mitään, ihan se kuiva, semmoinen kun kaveri kärsii se, Mutta yksi juttu noihin lyrikoihin, en tiedä liittyykö tähän kohtaan yhtään, niin tämähän on ensimmäinen levy, en tiedä onko jopa ainoa levy, missä muutkin bändin jäsenet on tehnyt lyrikoita. Et se oli joku, oliko ehdotus Bob Rockilta, kun James oli vähän niin kuin huonossa hapessa, niin että jos muutkin auttaisi vähän tässä, niin mutta en tiedä, oliko hyvä idea sitten. Niin, ja onko ne, miten paljon niitä on päätynyt? Kirkko varmaan ollut tik. Mulla olisi tää tik. Joo, otetaan se. Meillä ei ole muutakaan tuohon, otetaan toi. Joo, no tässä on siis aivan sama. Lisää jämäriffejä tungettu loppuun. Ja niitä mä oon laittanut yli minuutin pidempi kuin One. Saatana. Joo, ja siis se loppuava alku oli hyvä, mutta mä oon laittanut sitä loppupeleistään siihen 3. kategoriaan. Tää on vaan paskabiisi. Tää on paskabiisi, joo, ihan heittämällä sinne kategoriaan. No, likainen ikkuna, Dirty Window. No, siinä semmoinen vähän rokkaava tylsä riffi aloittaa biisi. Mutta tässä on vähän dynamiikkaa, tässäkin on kliinikitaraa musta käytetty. Tätä Metallicaa ei ole musta liikaa käyttänyt ennen tai jälkeen, että on pikkuja tai melodisia breikkejä. Se on musta ihan positiivinen tässä näin. Että vähän dynamiikkaa, mutta sitten tulee nämä Protector, Infector, Scooby Dictor, Max Factor. Mitä se huutaa? Terminator. Siis ihan tämmöisiä niinku randomia, miten ne liittyy toisiinsa. Et siinä on vaan pantu niinku Thor tai tämmöisiä sanoja peräkkäin. Ja koko ajan taustalla menee donk, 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 donk. Siis se on ihan kauhea kohta. Mulla tuli mieleen, että se on, mikä biisi se on, missä James huutelee niitä Planet Dies, niin kuin se hokee, niin kuin se hokee niitä rimmaavia sanoja. Että se on niin yrittänyt tehdä sen kohan uudestaan, aivan, mutta on niin aika paljon paskemmin. Kyllä, todellakin. Niitä on, joo, kyllä. Ja siis pantu vaan niin, ja siis silleen, että ei ole taas mietitty niin loppuun asti. Otetaan vielä hetki, että mä vähän mietin, että olisiko parempia sanoja tähän. Mutta silti mun mielestä tämä biisi, niin tämä menee musta niin sinne paremmalle puolelle. No, mäkin olen yllättynyt, että mä laitan tämän siihen 2. kategoriaan, että tämä on semmoinen meh-osasto. Että tässä on semmoista sitä, kun se lähtee, se neandertaaliriffi lähtee, se kunnon runtaus, ja ne paskat soundit toimii tähän mennessä. Ja Lars yrittää polkea siellä, että mä näen sen ilmeen, kun se yrittää pysyä rytmissä. Kyllä, just se, joo, just näin. Vähän niin kuin tämä Motorheadin, oma versio jostain Motorheadin runttausmeiningistä. On, ja siinä tulee se väliosa, missä James laulaa vähän hitaammin ja puhtaammin. Niin nyt mä muistan, miten ne sanat menee, mutta niin ennen sitä kohtaa, kun tulee sitä projectoria, niin se on musta ihan ok. Joo, kyllä. Joo. Tässä on ihan ok elementtejä tässä biisissä. Niinpä. Ja James kuulostaa musta ihan taas lukuun ottamatta sitä projectoria niin ihan hyvältä tossa. Ja tässäkin biisissä niin puolen välin jälkeen niin eväät alkaa olla kyllä ihan syötyä. Ja sitten palataan vielä niinku siihen intro-riffiin, mikä on se se tulee 2 kertaa uudestaan siellä lopussa. 2 kertaa. Siis, mitä helvettiä? Niin, mitä te mietitte oikein? Siellä oli vielä tilaa. Kato niin, onko meidän CDs vielä? Voiko laittaa? Otetaan toikin sinne, joo. Pitäisikö nyt mulla alkaa taas nousta vähän kierroksen? Kyllä me tarvitaan jäähdyttelytauko tähän väliin. Pikku breikki nyt, herranjestas. On tää kyllä. Mutta matka jatkuu. Matka jatkuu. Sitten seuraavana Invisible Kid. Invisible Kid. Metallica goes pop metal. Tai siis no se laulumelodia ei tässä muuten ole paljon poppia. Et vähän ärsyttävä renkutus kyllä toi. Ja sitä toistetaan aika paljon sitä. Mä yllätän sut. Jaa. Mä tykkään tästä. Sä tykkäät. Mä tykkään tästä. Varmaan sen takia, että tää on se poppibiisi. Siis niin, silleen, vähän tarttuvampi. Mutta mä oon jostain syystä niin se Jameksen laulumelodia on jotenkin toiminut mulle. Mä tiedän, että aika moni itse asiassa inhoaa tätä biisiä. Joo, niin just. Mutta se vähän pitkä, vähän toistoa, Niin. mutta niinku,
tää on nyt semmonen, joka jää mulle soimaan päähän jostain syystä aina toi säkeistö. Joo, mutta tässä on mun mielestä ne riffit ei ole, niin monessa kohtaa ei sovi yhtään ton melodisemman laulun kanssa. Semmoisia tönkkeriffejä, mitä on tosi paljon tässä, semmoisia simppeleitä junttariffejä ja vähän silleen öljy- ja vesi-efekti. Ja sitten niitä jämäriffejä runtataan niin kuin hirveä määrä. Joo, ja sitten se mikä niinku oikeesti, mistä mä en tykkää tässä biisissä, niin se on se Joo, just se jämäs valittaa ärsyttävästi muistiinpanoissa. What a good boy you are! Mitä helvettiä? Niin, ja sitten siinäkin se, että ei mitenkään niinku autettu sitä haastavaa laulua, vaan pantu vaan siihen, lätkästy vaan se ulina siihen. Siis pelkästään tuon lyrikan perusteella kuulostaa, että tämä kertoo Jammu Siltavuoren tarinaa. Voi herra jumala. En mä tiedä, mistä se kertoo, mutta... Joo, en mäkään, mutta ei tää kyllä. Mutta ehkä joo, tuossa on vähän sitä tarttuvuutta jo siinä laulussa, mutta sitten se kokonaisbiisi, niin ei se kokonaisuutena, niin ihan liikaa tauhkaa. Joo, ei tää mene sinne niinku parhaat biisit, niinku, että pakko tiputtaa siihen kakkoskategoriaan, mutta ilman näitä kohtia ja ehkä tosiaan tästä vähän lyhyempi, niin tää on aika lähellä mulla siellä niinku ihan siellä niinku, voisi sanoa, että tää olisi niinku hyvä biisi. Niin, että tää menee kuitenkin sinne paska. Ei, tää menee siihen Mehiin vai? Meh. Mä annan itse asiassa 1,5, mä otan uuden kategorian, koska tää on parempi kuin meh. Okei, joo. Mutta kyllä mä oon niinku, tämän mä kestän. Ja mites? It's my world. No voi helvetti. Mä oon laittanut, että jestas miten ikävä kokemus. Tää My World hokemat, että se syö kyllä miestä rotalailla toi. Tää on levyn paskin biisi. No, älä nyt mene, kuule. Älä vielä sano. Mä sanon, tää on levyn paskin biisi. Niin. Siis tuossa noin säkkärit muistaakseni rullasi ihan ok. Se on vähän Lord-tyylistä juttua, mutta jumalauta toi My World kertsi ottaa pannuun kyllä. Jos Reloadissa olisi sanonut, että tämä on levyn paras biisi, jos on sanonut, mutta siinä on niinku rima korkealla, mutta tässä on niinku toisinpäin, ei ole korkealla, niin. Mutta tässä on, niinku, tässä on kilpailu levyn paskimmasta biisistä. Rima on lattia. Niin, mikä on se, mikä pääsee älä vielä. Mikä just pystyy limboamaan siitä aliviellä. Homer Simpsoni. The worst yet. Worst song yet. Ja sitten tässä miljonääri James Hetfield laulaa, että God it feels it only rains on me. Onko siinä jotain ironiaa tai jotain niinku, että siis voi minua. Voihan ne dollarisetelitkin sataa sen päälle. Niin, kyllä. Mutta tässä on aika nu-metallia. Eikö sieltä kun sakaa? Niin. It's my world, it's my world. Ei, hyvää päivää. Sakaa! Siis tää on niinku säälittävä. Joo, niin on. Varsinkin silleen, miten ajahammas on syönyt vielä niinku soundin maailmaa. Tää kuulostaa miltään siis Limp Bizkitiltä tai Kornilta vai joltain Ö-luokaa, mitä Adema vai mitä näitä bändejä jotain, en tiedä edes. Aivan hirveä. Oh. No, mut hei, sitten pelastus tulee. Mä en mun pokka pidä. Shoot me again. Shoot me again, I ain't dead yet. Mikä laini? Niinku äijäilyä. Mä myönnän, että on tiukka tää kilpailu. Niin heti seuraava biisi, niin jätkä joutuu pyörtää sun sanaa. Mä sanon silti, että My World on levyn paskin biisi, mutta tää on lähellä. Tää on lähelläkin. Ja sit se räppää siellä lopussa vielä. Että siinä kohtaa mä rupesin oikeasti tuolla kävelin jossain kaupungilla. Rupesin nauraa vaan sillä, mitä vastaan tuli miettimään. Wake to sleep, giant, wake the beast. Ja sit siellä taustalla taas donk, virveli. Vittu, hyvä. Mitenköhän siis Trujillo on ajatellut tässä? Niin, no niin, tätä biisiä vedetään. Jes, mä tulin Metallica. Niin, kyllä. Shoot me again. Sitten se sanoi sen shoot me again, sanoi ihan törkeä monta kertaa. Se toistaa shoot me again, I ain't dead yet. No vittu, please die already. No ei. Tää saattaa olla Lars on tehnyt lyrikotta. Se voi muuten olla. Joo, ei siis Die James, vaan tää biisi voisi kohta jo hiipua. Päättömän huono biisi, että mitä tämmöistä niinku pitää julkaista, että miten kellään, siis siinä on niin monta ihmistä, kuka voisi sanoa. Manageri, joku voisi, niinku, että oikeasti nyt pojat. Niin kuin se sanoi se Larsin isä, se Torben vai mikä se on. Joo. Kun ne oli soittanut niitä pätkiä, delete that. Joo, ota pois suoraan. Mun mielestä se olisi soittanut sen Torbenin tähän, niin kuin, että kuunnellaan läpi tämä, mitä me ollaan tehty, niin olisi tullut parempi, kun se olisi sanonut suoraan näihin, että heittäkää mäkeä.
No jatkuuko meidän putki? Joo, no niin, Sweet Amber. No on tää vähän parempi biisi. Jamesin tai en tiedä, onko ne Jamesin komppikitarat, mutta vähän epäskarppeja. Että tosi outoa kyllä, että sä ajattelee Metallica kyseessä, miten suttusta soittoa. Mutta tässä on musta hyviä juttuja, niin kuin pääriffi, ihan alright, kertsi ja sitten lopussa tulee kunnon sahausmeininki. Ja sitten taas menee yksikin ihan ihme kaaukseksi, että mitäs sulla on tästä? No siis tässä on kohtia, mistä mä tykkään ihan sikana. Joo, kyllä. Että tää on niinku hyvin lähellä levyn parhaita biisejä, mutta sitten tässä on näitä kohtia, mitkä niinku ehkä vähän pilaa sen niinku toi ihan se alku. Niin. Mut se musta se kertsi on hyvä. Mä tykkään sit, kun se laulaa Sweet Amberista. Joo, kyllä. Joo. Ilmeisesti tää biisi kertoo ihan viskistä, että ihan vaan siitä aivan, niinku, että viinasta kyllä. Niin. No sehän käy järkeä. Mutta olisiko tää sitten vähän niinku sitä Jamesin niinku ajatusta, että kuinka niinku vähän tämmönen kielletty rakkaus on tässä vaiheessa, kun on tullut sieltä katkolta. Että joo, kyllä. Mutta mun mielestä tuosta järkevää sovittamisella niin olisi saanut semmoisen lyhyen niin kuin OK-biisin ehkä. Mutta ei ne pysty tekemään 3 minuutin biisejä tai 4 minuutin biisejä oikein enää. Ei, mutta tää on niinku semmonen, että tätä mä kuuntelen jopa mielellään, vaikka tässä on ne pari kohtaa, mistä mä en tykkää. Että mä pistän sinne ykköskorin, että tää on niinku... No on tää levyn parhaat biisejä. Joo, kyllä. Joo. No sitten nimeämätön tunne. Unnamed Feeling. Been Here Before line. Se on kuin jotain White Zombie. Been Here Before, mikä siinä on? Ihan ihme semmoinen riffi. Vähän niin kuin, tästä tulee sitä melkein industrial vibea. Ui. Tossa niinku semmoinen ihme riffi. Mun mielestä se ei näytä niinku, se ei kuulosta kyllä oikein yhtään hyvältä. Sitten tässä tulee niinku tosi melodista laulua ja sitten niinku ihan peräkkäin se ihme noise riffi. Ne ei niinku istu keskenään kyllä mun mielestä. Ja tässä on musta välillä vähän sellaisia nu metal-kohtia myöskin. Mutta tässä on vaihtelua aika paljon. Ja tässä on niinku, melodioissa on jotain idistä. Että vähän hempeämpää meininkiä. Mutta niitä ei ole hiottu loppuun musta niitä lauluja. Ja varsinkaan kokonaissovitusta, että ne osat ei niinku vaihdu järkevästi. Niin ja mun mielestä välillä niinku, vielä sit nu metallista, niin tuossa säkeistössä musta James yrittää olla joku, se ei yritä olla B-luokan Jonathan Davis, mutta se musta kuulostaa vähän B-luokan Jonathan Davikselta. Aivan, kyllä. Niin, mutta joo, flippaileeko joku B-luokan nu metal jamma. Niin. Hurttia ja heittiä, hurt ja heittiä. Ei sovi Jamesin suuhun kyllä toi meininki, että on apinointia ehkä vähän tossa. Parasta tässä biisissä on musta noin puhtaat laulut ja se kertsi silleen, niin kuin, että se on musta ihan tarttuva. Niin, se on ehkä sitä loodimaisuutta. Joo, se on loudukohta ehdottomasti. Ja tässä kun ottaisi parhaan minuutin vaikka biisistä talteen, niin ja sitten muut rakkaas pois, niin joo. Niin tämähän on 7 minuuttia 8 sekuntia, että no niin, et sä leikkaisit se 6 minuuttia 8 sekuntia pois, niin se voisi olla ihan hyvä biisi. No en pyörä sanojani kyllä yhtään. Joo, kuulostaa täysin järkevältä toi. No okei, nyt tulee ihan vitu. No eikä tule. Tulee Purify. Ei vaan alkuriffi ihan ok. Mut sit niinku, tää on ihan täyttä stokki. Niinku se sanoo se, kun ne tappelee siinä dokkarissa. Joo. Se sille Jamesille sanoo, kun se loukkaantuu se James, että I said it's stock. Niinku, että kuulostaa tavalliselta ja niinku B-tason kamalta. Niin tää on ihan täyttä sitä stokkia nämä riffit. Joo. Ja ihan turhia osia. Ja sitten nämä ihan hirveät no Jamesin lauluotot, että ääni hajoaa ja vire on ihan niinku sinne päin. Joo. Tää on musta yksi paskimpia biisejä. Mä allekirjoitan, musta tää on niinku huono versio Frantikista siis silleen, että tässä niinku jotain samaa niinku silleen niinku vähän menee niinku tavallaan samaan koriin sille, että minkä tyyppinen biisi on, mutta tää on vaan niinku paska. Tässä on hyvä se, ei hyvä vaan päinvastoin. Outro-riffi on sinne. Eipä siinä mitään, siis huono riffi ja näin, mutta se tulee sinne biisin loppuun yhden kerran ja sillä ei ole mitään tekemistä minkään kanssa, mitä on kuultu sen alla. Et siis tää kuulostaa siltä, että hei, meillä on se yksi riffi. Tuliko se mihinkään biisi? Paat toho, vaan Purify. Se on vasta 5 minuuttia, eikä mitä. Se tarvii yhden. Siis ihan tämmöstä, niinku, salettiin Pro Toolsilla, nauhoitettu pätkiä ja sitten on lätkit. No paat tohon se vaikka. Että niinku biisi niinku loppuu ja sitten sinne vaan tulee tämmönen ihan siis täysin hatusta vedetty osa. Huhhuh. Ollaanko me jo viimeisessä biisissä? Toivottavasti. Toivotaan näin. Mulla lukee A2VMH. All Within My Hands. Joo, kyllä. Mitäs fiiliksiä? Taisin viitata tähän vähän tuossa, kun puhuttiin SM:stä ja SM2, niin tästä saisi hyvän biisin. Niin, kyllä. Ja tää on niinku,
muutaman version kuullut tästä silleen, että nämä vetää tätä niinku akustisena. Joo. Ja se on niinku oikeasti ihan toimiva biisi. Mutta tämä niinku rockiversiona tai heavy-versiona tai minä-versiona, mutta albumiversiona, niin ei. Siis silleen, että niinku elementit olisi siellä, mutta ne soundit on niinku väärät. Ja se sovitus. Niin, sovitus on se sana, sitä joo, ihan ihme osia pantu peräkkäin. Ihan ihme, niinku, ei mitäkään seuraa toistaan. Ja siis niillähän oli tätä samaa niin kuin Justicella jo, että joku säkkäri alkaa vaikka, eka vedetään 5 riffiä. Mutta oli ne nyt yleensä niin kuin jossain määrin silleen edes vähän paria keskenään, tai silleen, että se muuttui se idis. Mutta tässä kuulostaa ihan siis siltä, että olisi niin kuin pantu joku riffibingo ja nostettu palloja sieltä niin kuin monessa kohtaa. Ihan siis randomia. Mutta tässä niin kuin vaikka kitaroissa niin kuin just se melodia toimii hyvin. Siinä on semmoinen maalaileva, missä on paljon delaytä ja se kuulostaa melkein kuin olisi jotain Toolia tai jotain semmoista oikeasti. Ja siinä tämä on se kohta, missä Larsin se tonk, kung, tonk toimii hyvin. Aivan, joo. Joo, siinä toimii hienosti. Tässä olisi kyllä niinku säkeistössä varsinkin, jos idea, mistä voisi rakentaa niinku oikeasti. Niin kuin varmasti on sitten paljon parempi tämä. Joo. Ne vähän semmoista, niinku, ei nyt ihan akustisia, mutta kuitenkin ne, niinku, mitä ne on tehnyt sitten niinku livenä, että Uusia sovituksia. Ne on paljon parempia. Silloin tästä tulee ihan hyvä biisi. Niin, mutta ne on itse tajunnut, että nyt meni kyllä reisille nämä sovitukset. No okei, toi biisi, niin tästä tehdään uusi. Joo. Niin kuin, joo. Itsekin toihan kertoo jo aika suoraan, mitä nekin on mieltä. Et vähän niin kuin semmoisena slovarina tämä on hyvä, mutta tämmöisenä niin kuin mukaraskaana jonain ihmebiisinä, niin menee pikkasen ohi kategoriaa. Niin, tämä on se, mikä kertoo, salettiin siitä Jasonin lähdöstä. Joo. I'll die if I let go. Love is control. Control is love, mitä se huutaa siinä. Et siis se on jotenkin, kuuntelee ne kaikki lainit, niin se on ihan niinku, kuulostaa siltä, että Jasonista lauletaan. Toivottavasti sä ajattelet Jasonia tässä viimeisessä lainissa, kun se on niin. kill. Kyllä. Joo, se on jännä, se tosi raskas tämmönen sinne loppuun. No sekin jotenkin siis se esitys on suuttuneen ja heikko ja hiomaton ja näin, mutta siis siinä olisi ideaa siinä kill. Se on raskas riffi ja tämmönen. Mutta se tuhlataan kyllä niinku tänne helvetin pitkän levyn niinku loppuun. Mutta tämähän on lyhyt levy. Ai jaa, kuinka? 75 minuuttia. Tämä on minuutin lyhyempi kuin Reload, joka oli 2 minuuttia lyhyempi kuin Load. Ei tämä voi olla lyhyt. No ei se ollut sitten 2 minuuttia. Siellä on melkein 4 minuuttia jätetty niinku bufferia. Niin, että sinne olisi mahtunut. Joo, ei mikään näistä biiseistä. Onko tässä yhtään mitään? Ei tässä varmaan ole lyhyt biisejä ollenkaan. Mutta onneksi tämän jälkeen, tämä menee jo tulevaisuuteen, niin Metallica tajusi, että ne voi tehdä tupla-albumeja. Ei tarvitse enää äänkeä yhdelle. Kyllä, niinpä, just näin. Tämähän on ihan loistavaa, joo. Mutta niinku tosi monessa biisissä on joku ok melodia alkuun ja sitten ne ei kasva niinku mihinkään ja sitten lätkitään sitä. Joo, mä annan niinku positiivista palautetta siitä, että jos tämä nyt on kerran ollut tämmöinen jammaus, mitä niinku, ne on niinku mennyt ja purkittanut sen, mikä on saanut kasaan, niin kyllä se niinku osoittaa, että James on edelleenkin hyvä riffien ja melodioiden kirjoittaja, mutta niinku, olisi nyt käyttänyt vähän aikaa ja ottanut sen Larsin isän sinne tuottajaksi. Niin vaikka, niinpä. Jos tuossa nyt lasken, niin että kuinka monta biisiä mä nyt ylipäätään laitan sinne hyvään kategoriaan, niin mä laitan sinne sen Saint Angerin, puolikkaan Invisible Kidin ja puolikkaan Sweet Amberin ja akustisen versio All Within My Handsista. Mutta tässä ei ole yhtäkään biisiä, mikä menee alusta loppuun niin kuin täysin läpi. Et kun sinne se kaikissa on heitetty sitä taukkaa sinne sekaan. Jopa siihen Saint Angeriin. No sen mä annan anteeksi. Saint Angerin mä hyväksyn. No yhden biisin. No joo, vähän voi olla eloa. Se nyt menee vielä. Mutta siis kaikki biisit, niin, hyviä ideoita. No kaikissa ei ole niitä hyviä ideoita. Mut siis My World. Wayne's World. Nyt joku hyvä idea, mutta sit tulee jotain aivan muuta ja ihan randomia. Ja sitten joku siis tommonen täyteriffikin voisi, jos on oikeassa paikassa, niin ei haittaa mitään. Se palvelee niinku paikassaan. Niin ei haittaa, se biisi rullaa eteenpäin ja tunnelma säilyy. Mutta sitten kun niitä heitetään semmosia ihan ihme, ne on ollut olevinaan niinku nokkelia. Että no niin, nyt vedetään tämmönen niinku matto jalkoja alta. Mutta kun ei niissä ole mitään järkeä. Ne on ihan sitä riffibingoa. Siis saatana, niinku, ihan hirveetä. Nyt niinku, joo. Mä joskus muistelin vaan sitä niinku Saint Angerin energiaa, se biisi. Et sehän on hauska se, ei tää nyt niin huono levy, mutta joo. Siis voi hyvää päivää. Joo. Jos tää nyt summaa silleen, niin kuin, no annetaan nyt ennen kuin mulla on yksi päätöskaneetti tähän näin, niin montako tähteä annat Saint Angerille? 1. Ei kun siis voiko antaa, no ehkä mä sen 1 annan 5. Mä annan 1,5.
Okay. Mä annan yhden Saint Angerista ja puolikkaan Invisible Gidistä ja Sweet Amberista. Ei, mutta on Metallican levy. Ja jos sitä arvostelee niin Metallican levynä, niin eihän tää voi olla mikään muu kuin niinku pohjanoteraus. No ei se 1,5 hirveän hyvä numero. No, ei, mutta onhan tää nyt aivan siis semmonen, niinku, tämähän on vitsi tää levy, siis millä jengi nauraa ihan. Musta hyvä, että me taistellaan tässä puolikkaasta pisteestä, sekin on liikaa. Sanot liikaa tällä, sanot enemmän kuin minä, mitä helvettiä. Mä kohot vedetään karhupainia tossa. Jätkää aika Saint Anger-fani. Oi hyvä päivä. Joo, on tää roskaa, ei sit pääse mihinkään. Otetaanko pikku breikki ja sitten lyhyt yhteenveto? No tehdään niin. All right. Mutta joo, yhteenvetoa Saint Angerista, niin on toi kyllä aikamoista, että kyllä tässä niinku bändin suuri heikkous on niinku tässäkin, ja niissä luodeissa myös, niinku laadun tarkkailupuute, että siis, et pääsee niinku tosi B-luokan kamaa, jos edes B-luokan kamaa pääsee läpi. Tämä on siitä kyllä pahin esimerkki, että tulee mieleen just se, että onko nämä olevinaan niin niinku rock-jeesuksia, että ne kuvittelee, että me vedetään vähän mitä vaan, niin että kaikki on kultaa tai että luotetaan ihan liikaa siihen omaan johonkin niin kuin erinomaisuuteen. En tiedä. Ei ne ainakaan kriittisiä ollut yhtään sille, mitä ne tekee. Että ne harvat hyvät ideat hukkuu niin kuin ihan täytekamaa. Mutta on ollut joku epätoiminen yritys silleen, niin kuin mennä juurille. Ja jotenkin niin kuin taistella kornia ja nu-metallia vastaan. Niin, että jollain tavalla pystytään relevantteja. Tai niin kuin jotenkin sätkiä siellä mukana. Niin. Et siis niillä oli ennen vanhaa ne Jamesin tämmöiset riffikasetit, mitä ne kävi läpi Larsin kanssa. Et sillä lähdettiin niinku levyn tekoon, että et ne kuunteli niitä ja sitten siinähän Lars oli tosi tärkeä. Ja se oli taitava. Niinku siinä bongata sieltä. Joo, nyt tässä, niin sanotko tosiaan, että ne vähän niin kuin jammaili studiossa? No niin, ei se ollut mitään. No sen takia täällä on niin paljon sitä tauhkaa, kun ei edes ole tehty sitä työtä, että olisi tehty ne 150 riffiä tai jotain niin kuin edes kasettille, vaan tässä niin kuin lähdetään suoraan roiskiin jotain seinää. Katsotaan, mitä saadaan kasaan. Niin, mikä tarttuu. Sovitustyö jäänyt niin kuin tyli tekemättä. Joo. Et levy on ihan täynnä, ihan turhia osia ja sitten ykkösvedoksia, joku lauluotot. Siis James on hyvä laulaja, mutta se kuulostaa ihan hirveältä niin kuin suurimmalla osalla niin kuin tässä levyssä. Täysin hiomatonta ryönää. Ja sitten kaveri Bob Rock niin on siinä tyytyväisenä vieressä kaverina hengailee. Joo, tää on hyvä. Joo, mennään tällä. Et siinä meillä tuottaja. Sen pitäisi olla se, joka on silleen, että hei, että ei mennä tonne. Joka niin kuin nostaa käden pystyyn, mutta ei ole tehnyt kyllä sellainen yhtään mitään. Mä veikkaan, että se on odottanut, että se pääsee bändin jäseneksi. Se on nyt, ja saa sen miljoonan käteen. Niin, ja varsinkin sen kaiken glorian. Ja, niin. Mitäs, onko vielä yhteenvedosta? Ei siis, enkä mä ole sanonut kaiken tarvittavan tästä, että no ehkä sen voi nyt vielä todeta, että mä muistin, että on parempi. Okei, joo, kyllä mäkin. Ja mä ehkä haluaisin tykätä tästä näin, mutta kyllä niin kuin aika on tehnyt tälle pahaa. On. Että tämä kuulostaa niin kuin paljon paskemmalta kuin 2000-luvun alussa. Niin kun sitä jotenkin muisti ne hyvät jutut sieltä, just sen nimikkobiisi ja nää, mutta sitten kun tosiaan kuuntelee levyn alusta loppuun, niin kun siinä ei ole mitään järkeä tässä teoksessa. Että tästähän on paljon juttua, että tämä olisi niinku terapialevy, että on vaan niinku ollut pakko tehdä siihen kohtaan. Että tämä on niinku Jamesille varsinkin semmoinen, että päästään yli tästä ja sitten päästään johonkin uuteen. No, tämä on loistava aasinsilta siihen, että mä löysin haastattelun vuodelta 2024, missä James Hetfield niinku muistelee Saint Angeria ja reflektoi sitä, niin sanoo, että hänelle itselleen että Saint Anger on niinku pärjää tämmöisenä standalone juttuna, mutta se on enemmän statement kuin albumi. Ja se on enemmän soundtrack elokuvalle ja varmaan ehkä niinku hänen omalle elokuvalleen niin tavallaan voisi kuvitella. Mutta tarvitseeko sitä jakaa? No, joo, ja sen verran sanoa, että on siellä tosi hyviä riffejä ja tämmöisiä, niinku mistä mä tykkään. Mutta sitten se sanoo kyllä perään, että niinku tälleen kokonaisuutena niinku äänimaailmassa niin se on tosi, miten sä käännät, fragmented, niinku pirstaloitunut. Ja se kuvaa hyvin sitä, missä me oltiin bändinä sillä hetkellä. Niin, no hyvinhän se itse hyvin purkaa. Kyllä. Että just se, että pannaan sitä riffibingoa. Mutta sitten se sanoi, että se oli tärkeää, koska tämä
pirstaloituneisuus toi meidät takaisin yhteen. Eli tämä oli niin kuin tärkeä palanen nyt tässä meidän matkalla siihen, että me ollaan nyt tänään se bändi, mikä me ollaan ja näin poispäin. Oikeastaan kaikki fanit vihaa tätä, Hetfield kuitenkin sitten puolustelee sitä niin kuin sekä vähän musikaalisesti että niin kuin henkilökohtaisista syistä ja on sitä mieltä, että Metallica on kuitenkin aina semmoinen, että me ollaan valmiita ottaa riskejä ja me ollaan ylpeitä siitä. Niin justiinsa, aivan. No, ihan ok kommentti niin kuin Hetfieldiltä. Pikkasen nyt silleen siloteltu, mutta, niin, kyllä. Mutta ei se nyt ihan eri mieltä ollut meidän kanssa. Ei ollut, niinpä. Totta kai sen on pakko, niin kun semmoinen on julkaistu ja haluaa jotenkin seistä sen takana, että se on osa sitä kuitenkin, että sitä ei voi ottaa sieltä pois näin jälkeenpäin. Mutta mun mielestä siis Metallica tässä dokkarissa Some Kind of Monster ja sitten tällä levyllä Saint Anger. Jotenkin bändi esittää itsensä niin huonossa valossa niin monella tavalla, niin musiikillisesti, niin muusikkoina ja niin taiteentekijöinä ja sitten niin ihmisinä, semmoisina pikkumaisina ja rikkaina tämmöisinä etuoikeutettuina niin spedeinä. Joo. Niin siis mun mielestä mulla niin meni kyllä maku jossain määrin koko tästä projektista, jos ajattelee nämä kaksi asiaa yhteen. Mulla laski pisteet kyllä suoraan sanottuna bändi. Tuossa oli niin paljon, mitä mä tavallaan en olisi halunnut kuulla tai nähdä. Niin. Too much information ja too much music. Silleen negatiivinen kokemus, mutta äärimmäisen kiinnostava tämmöinen jotenkin käydä läpi, että miten tämmöinen mahdollista, että on niin kuin tapahtunut. Ja siihen, että miten tämmöinen on niin kuin voinut tapahtua, niin viitattiin tuossa aikaisemmin siihen Playboyn haastatteluun, niin meillä ei ole varmaan aikaa käydä sen enempää niitä sitaatteja läpi sieltä, mutta kannattaa googlettaa ja etsiä tämä 2001 tehty haastattelu ja semmoinen niin disclaimeri, että kun sen googlettaa, niin sieltä ei löydy kuvia, että se on pelkkää tekstiä, että tämä ei ole tämmöinen Peter Steele-type on negative-tyyppinen haastattelu. Niin joo, silloin oli joo. Se oli aikamoinen. Siinä oli kuvia. Joskus vahingossa Spinefarmilla avannut bootlegin levyjä Type O Negative. Aha, just. Joo. Eipä siitä sen enempää, palataan ehkä Peter Steelein joskus myöhemmin. Mutta saatiin Metallicat purkkiin. Vähän raskas oli tämä taivaalla tähän meidän merkkipaaluun. Ja vieläkin minä olin idean takana. Se on totta. Mutta sen mä sanon nyt vielä, että niinku, kun peilaa Saint Angeria ja näitä loadeja, niin vitsi ne loadit kuulostaa hyvältä nyt. Kyllä, niinpä. Ammattimaisilta. Ja etenkin My Load. Niin, ei vaan My Load. No, niihin voi edelleenkin tutustua meidän soittolistojen kautta. Mutta tiedätkö mitä? No. Meidän seuraava jakso on meidän 50. jakso. Oho, onko? On. Pyöreitä. Wow. Pyöreitä. Ja juhlan kunniaksi me ollaan nyt vähän suunniteltu aika spesiaalijuttua. Ja se on kyllä, mä oon ainakin aika innoissaan, jos tämä onnistuu. Joo. Mut ei me ehkä voida kertoa siitä sen enempää, mutta on niin kuin nextia leveliä. Joo, nyt päästään jo seuraavaan tasoon. Joo, mutta palataan siihen ja loput luetaan Alibista. Terapia Podcast.